Terve! Kattakaapa mitä meillä täällä. Huippusalaisia Dudsonit karkea. Makeaa mahan täyriltä. Me tuumattiin, että mitkä on kaksi asiaa, mistä mukulat tykkää eniten. No se on jekuttelu ja makeiset! Sen takia meillä on joka jätkälle oma pussi. Täällä HP-häjyt, Jukan pommit eli minä, Järpin peukalot. Haha, nyt mullakin on peukaloita niin, että piisaa pussitolkulla. Ja Jarnon pökkä. Meillä on hedelmämököjä, meillä on lakritsia, meillä on salamiakkia ja pussi täynnä Järpin peukaloa. Ja näitä, jos ostaa tällainen niin kuin 4 kappaletta, 4 pussia, niin mukana saa Dudsonit keräilykortit, jotka on täynnä kaiken näköisiä jekkukortteja. Täällä on neuvoja, mitä sä saat elämästä aika paljon pirtsakampaa.